No niin, hyvää iltaa. Täytyy kohta lähteä suihkuun aika nopeasti. Kello on 7 kohta, että 7:30 alkaa putous, sitä mä kattelen. Meidän vähän väsyttää. Mä sain ton Taken ensimmäisen osan katsottua tänään ja loistavaa se on, kun mä yritin katsoa, että tuleeko TV:stä mitään. Eihän sieltä mitään tule, aivan paskaa. Ykkösetä ei tule yhtään mitään kuin ihmeiden tekijä. Kakkosessa tulee jotain hallin yleisurheilupaskaa. Kolmosessa tulee jotain Maria Veitola-paskaa. Nelosessa tulee jotain Voice of Finland-paskaa. Niin ei TV:stä tule mitään minulle, mitä haluaisin katsoa jotain hyvää ohjelmaa TV:stä, niin sieltä ei tule. Ei jumalauta, mä en jaksa katsella mitään hallin yleisurheiluhallikisoja. Ihan perseestä. Niin onneksi on, mistä voi sitten elokuvan katsella sitten. Joo. Ja tossa on aika hyönästi soiteltu ihmiset tuohon fanipuhelimeenkin, mutta ei ole aikaa puhua fanipuhelimessa, kun jos mä elokuvan katson, niin se menee ihan, elokuvan katselu menee ihan kuralle. Siitä ei tule mitään elokuvan katselemisista, jos mä odotan ja vahdin, että nyt soin fanipuhelin, sit mä puhun hetken taas vastaan. Odotan vastaan niin saatanasti joka puheluun, niin en mä, ja tossa oli 58 puhelussa, mä jokaiseen 58 puheluun vastaan, ja ne kestää aina yli puoli tuntia, vai kauan ne kestää, niin ei mun elokuvan katselusta tuu hevon persettäkään. Ja parhaimmillaan mä oon fanipuhelimessa ollut melkein 2 tuntia, ajatelkaa 2 tuntia, kuka jaksaa olla puhelimessa 2 tuntia, ei kukaan, ajatelkaa. Ja kun mulla ei ole mitään sanottavaa, mä vaan kuuntelen, mitä muilla on asiaa, kun mulla ei ole mitään sanottavaa. Näin. Ei siitä sen enempää. Kun ei ole sanottavaa, niin ei ole sanottavaa ja se on piste. Tämmönen tapaus, että. Ja mä menäsin tossa, kun mä kävin kirpparilla, niin mä ajattelin, että jos kirppareita löytyisi, se olisi ollut yksi, viimeksi kun mä katsoin, niin olisi ollut digikamera. 3,2 megapikseli, joku vanha romu. Se oli 3 euroa, mutta se tänään ei enää ollutkaan. Niin mä otin batterita mukaan, niin mä olisin sen ehkä ostanut pois, mutta. Mut sitten sitä ei tarvinnut, ei sitten ollut enää sitten, batterilla toimiva. Mutta eikä sieltä mitään muuta sitten ollutkaan, ja sitten mä menin Nesteelle pelaamaan pelikoneeseen, niin sinne meni kolikot pois, mitä oli sitten. Jep, ei oikeastaan mitään muuta kuulu. Tämmöstä vaan kuuluu, että meikäläinen ei takaisin fani, jos joku siellä oli viesteissä, että soita tai soita. Mä en takaisin soittele fanipuhelimella, ei takaisin soitella, että tämmöstä. Jos ei vastaa, niin ei vastaa ja sillä siisti. Mutta ei tässä sen kummempaa, että mukavasti muuten on mennyt, että onneksi on mitä leffaa voi Netflixistä katsoa. Kun TV-tarjonta on niin perseestä, laittakaa niin juman kautta sinne vähän parempaa ohjelmaa, jättäkää ne urheilut nyt helvettiin sieltä. Ketään nyt kiinnosta mikään katsella TV:stä mitään urheilua. Ja laittakaa sellaisia ohjelmia, että ihmiset voi edes katsoa TV:tä, jos ne haluaa hetken jotain TV-ohjelmaa katsoa, niin ei tarvitsisi sitten menettää hermojaan sen takia, kun se ei mitään tuu. Jep. Ei tässä sen kummempaa, se tämmönen tapaus tällä kertaa, ja nyt mä painon suihkuun ja rupean sitten kohta sitä kyyläämään 9 asti sitä putousta, ja sitten voin alkaa katsoa sen Taken kakkososan. Sen mä katon sitten sen jälkeen, ja kohta kun tuun suihkusta, niin pyöräytän iltakahvit vielä sitten päälle sitten. Kun on viikonloppu, niin ei tarvi sitten heti mennä nukkumaan, niin saa vähän, että saisi vähän piristystä, että jaksaa katsoa leffan sitten. Tämmönen. Mitähän tälle sanoisi, että viikonloppu on mennyt ihan kohtalaisesti. Kohtalaisesti on tää viikonloppu mennyt tästä. Ja ainoa mikä tässä nyt on, että silloin keskiviikkona pavahti sormi. Tai se meni sitten sormi siihen kuntoon, että kynnekin pitäisi kohta leikata. On semmoset kotkan kynnet taas, että ei voi muuta sanoa, että huhhuh ja vielä kerran huhhuh. Eli tää kynsi on mennyt tämmöseksi, tai peukalo. Se on tosta nyt, kun se meni tossa keskiviikkona, kun mä luut tosi lattioita, pesin nää lattiat ja imuroittin, niin pamahti tää peukalo tällaiseksi. Se on nyt tosta ollut turvonnut tosta
päältä, kynnet pitäisi leikata, on pitkät kynnet, mutta niistä ei sen enempää, mutta tää peukalo on pamahtanut tällaiseksi. Toi kynsivalli on aina nyt auki, mä en tiedä mistä se vihottelee tollain. Oliko siinä pesuvedessä tai jossakin, mihin mä oon käteni lyönyt sitten, kun mä oon imuroinut ja pessyn lattioita, niin pamahti toi nyt, toi aina vihottelee toi kynsi tosta, että se on aina auki, kun täytyisi jotain tehdä, niin sen takia lastarita täytyy nyt olla tohon, että toi ei se tulehdu ja tuu mitään sitten. Semmonen tapaus. Heitä se sen kummempaa, että tässä sitä porskutetaan eteenpäin ja mennään pikkuhiljaa eteenpäin. Mutta ei mulla sen kummempaa, että katsellaan ja näkyillään mitä niin, ja sitten mulla on jännitettävää tälle päivälle. Eli Eurojackpotista mulla oli yksi oikein ja yksi lisänumero oikein. Mutta mitä se sitten lotossa tulee sitten, että kun se veikkaus, mitä mä oon kattonut, niin se on ihan perseistä. Mä en ymmärtänyt sitä veikkauksen pelitositteesta. Ei sitä ymmärrä Erkkikään mitään. Se on ihan perseistä. Vaikka siinä on numeroita 0-5 rivillä, niin et sä tiedä yhtä, että voiko niitä numeroita kuinka paljon sinne pistää. Ja kelle liikalle sä pelaat? Pelaatko sä jalkapalloa, jääkiekkoa vai mitä sä pelaat? Se on perseistä lapulla, mutta netissä se on ehkä vähän helpompi veikkauksen sivulla, kun mennä klikkaamaan sieltä vaan, että vaikka sanotaan, että joku SM-liigapeli, että Jyppi ja Kalpa vaikka, me klikkaan sinne, ja sitten vaikka, että onko se risti, vai onko se ykkönen risti tai kakkonen, niin sä panitte ne suoraan sieltä, ja sitten se on siinä. Ja laitat maksun. Niin helppoa se on netissä, mutta pelaappa pelitositteella, kun se on ihan perseestä. Ei sitä ymmärrä Erkkikään, niin lapulla voi pyyhkiä perseensä. Netissä se pitää pelata. Mutta ei sitä sen enempää. Ei mene sillain, ei mene samalla lailla kuin, niin kuin toi loton lapulla pelaaminen, että pistät vaan 7 ruksia ruutuun ja viet tositteen ja se on euro. Niin ei mene samalla lailla toi veikkauksen pelitositteella. Että laitat vaan sinne ensimmäiseen ruutuun, mikä siinä, tai ensimmäiseen riviin, millä sä pelaat, niin ne ruudut, mitä sä haluat ottaa siitä, niin ja sitten euron maksimisumma, ja viet sen tositteen sinne, se on siinä. Niin se ei mene, niin se ei mene kuin junan vessa. Niin kun lotto menee niin nopeasti, 7 ruksia ruutuun, ja se on siinä, ja kun kioskille, ja euro siitä. Se menee kuin junan vessa, mutta ei veikkaus. Veikkaus ei mene, ja sitten se, mikä YouTubessa on se veikkauksen se video, missä se kertoo siitä, niin sekin on ihan perseestä. Ei sitäkään tiedä, ei tiedä hevon persettäkään yhtään mitään. Mutta ei siitä sen enempää. Joo, tämmönen tapaus tällä kertaa, että joo, mä en ota tähän sitten kantaa. Näytetään se nyt tähän videoon, kun tätä on ruinattu niin saatanasti, että pitäisi näyttää tää videoilla niin saatanasti on kyselty, että näytän nyt se herran jästäs videoille, että mä en ota tähän sitten kantaa mitään. Saatte itse päätellä, että mä voin tän kyllä pistää roskiinkin suoraan, että mä en täällä tee itse mitään. Että en ota kantaa tähän asiaan, tähän lappuun tai tarralappuun, mä en ota kantaa yhtään. Mä vaan sain tällaisen. Tämä on 2016 vuoden lappu, tarralappu, mutta mä en ota tähän lappuun yhtään mitään kantaa. Mä sanon tästä vaan 0-5. Sanon suoraan, että EVVK. Ei voisi vähempää kiinnostaa koko lappu. Muuta sanottavaa mulla tästä ei ole. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. EVVK.